Me kuulutaan 0,75 jengiin. Niin lueskelin vielä Björn Wahlroosin kirjoituksen ja olin kyllä vähän ihmeissäni, että mistä tässä on kysymys. Siitä kysynnästä hän ei kauheasti kertonut, että mistä se tulee, mutta tarjonta on sitten keskuspankin heiniä ja tällä tavalla keskuspankki voi aina tarjontaa säätämällä sitten sen mukaan niin hoitaa sen inflaatio oikealle tasolle. Eli onhan tämä nyt aika monetaristinen. Niin miten voi olla tilanne, että EKP luo ohjelman pandemian varalle, ja jossa se poikkeaa näistä EU-tuomioistuimen asettamista perälaudoista, ja sitten sen käyttää sitä pandemian jälkeen. Mun mielestä on niin kuin oikeudellisesti ja poliittisesti kiinnostava kysymys. Ja mitäs tänään oli 2,3 oli toi 12 kuukauden Euribori, että kyllä siinä Miettiselle voi olla tulla kadulla kyselyitä, että me nyt jäi korkosuojaus ottamatta. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana 2 väitöskirjaa tutkijaa, Antti Ronkainen ja Jussi Ahokas. Moikka moi. Hei hei. Mitkäs hei ne teidän aiheet on? Onko tullut jo tutkimussuunnitelman niin pitkälle, että aihe on jo kirkastunut näihin teidän väikkäreihin? No mun pitäisi saada se jo valmiiksi, mutta siinä on keskuspankkien rahapolitiikan oikeuttamista ja näiden uusien toimien institutionalisoimista ja sitten miten nämä on vaikuttanut tähän paradigmaan. Tosi harmaat. Miten värität sateenkaaresi kaikilla harmaan sävyillä? Älä nyt, mä luon sen. Mitäs Jussi, onko yhtä hienoa? No joo, tutkin makrotaloustieteen ja makrotalouspolitiikan ideoita ja niiden muutosta ajassa ja tilassa, eli tämmöinen poliittisen talouden ja maantieteen alueen väitöskirjat tuloillaan. Ehkä jossain puolessa välissä mennään. Meneekö teknologisella determinismilla kohti keskuspankkikapitalismia tai jotain tämmöistä? No itse asiassa siitä varmaan ollaan Antin kanssa tehty sitten vähän niin kuin väitöskirjojen ulkopuolista tutkimusyhteistyötä, että se on vähän oma projektinsa sitten. Se on sitten postdoc-hommia. Kyllä, kyllä. Mahtavaa. Mä haluaisin tehdä alkuun tätä 2 suuren, mitähän nämä on, titaaneita, taistelun. Niin Nalle Björn Wahlroos kirjoitti harvinaisesti sieltä Englannista Vieraskynän pääkirjoitusartikkelin Helsingin Sanomiin, jossa, jos mä nyt oikein ymmärsin, hän niin kuin hyvin monetarisesti sanoi, että älkää te siellä Suomessa hirveästi miettikö alueinflaatiota. Eurossa on vain yksi inflaatio, ja se on EKP-hommia, ja that's it. Näin, jos mä tiivistäisin, niin tämä oli ehkä suunnilleen sen artikkelin pääpointti. Ja sitten saatiin Olli Rehn sanomaan, että on tässä nyansseja, eli kyllä on niin kuin alueellisia inflaatioita eri euromaissa ja niin ja näin. Mutta lopusta löytyi yhteinen sävel, että oliko se niin, että tarvitaan kasvua, investointeja ja rakennemuutoksia. Mitäs mietteitä tulee tuosta niin kuin titaanien väittelystä? No tuossa matkalla tänne niin lueskelin vielä Björn Wahlroosin kirjoituksen ja olin kyllä vähän ihmeissäni, että mistä tässä on kysymys. Että mun tulkinnan mukaan hän sanoo siinä jotenkin näin, että kuluttajahinta, inflaatio tai kuluttajahintaindeksin mittaama inflaatio ei oikeastaan ole inflaatiota, vaan inflaatio on jotenkin täydellisesti monetaarinen kysymys, rahaan liittyvä kysymys ja sen määrittää rahan tarjonta ja rahan kysyntä. Ja siksi kaikki tämä, mitä tässä ulkopuolella nyt inflaatiokeskustelu on käyty, on aivan turhaa, koska kuitenkin rahan kysyntä ja tarjonta sen sitten määrittää. Ja siitä kysynnästä hän ei kauheasti kertonut, että mistä se tulee, mutta tarjonta on sitten keskuspankin heiniä. Ja tällä tavalla keskuspankki voi aina tarjontaa säätämällä sitten sen kysynnän mukaan niin hoitaa sen inflaatio oikealle tasolle. Eli onhan tämä nyt aika monetaristinen. Joo, eli just oliko se Friedman, joka sanoi, että toi inflaatio on aina ja kaikkialla rahapoliittinen ilmiö, niin siltä tämä niin kuulosti. Ja sitten vielä euroalue, niin että se on yksi monoliitti. Että sieltä pesee EKP tarjonta vasaraa ja älkää te siellä aluemaissa. Don't you worry about the thing, niin kuin if joka myös Wahlroosin omistama sanoisi. Niin. Ehkä tässä voi kommentoida sille laajemmin, että Sampo, anteeksi. Että Wahlroos oli ottanut nämä suomalaiset taloustieteilijät jotenkin kepin nokkaan ja heidän vajavaisten inflaatiokäsitystensä avulla loi argumentin, että suomalainen talouskeskustelu on masentavaa, kuten se varmaan aina Wahlroosin mielestä ollut, oli se sitten kuka tahansa sen esittäjä, mutta että onhan toki niin tällä hetkellä, että oikeastaan
koronapandemiasta jälkeen on tullut tämmöisiä globaaleja suuria tarjontashokkeja ja näitä kaikkia näiden sulkutoimenpiteiden seurauksena tämmöisiä häiriöitä maailman talouteen ja niistä on lähtenyt erilaisia tällaisia kehityskulkuja käyntiin, jotka on myös vaikuttanut sitten inflaatioon ja ihmisten kulutuskäyttäytymisen muutokset, kun ei ole päästy palveluiden äärelle, niin sitten on rempattu jotain pihapuutarhoja ja tilattu vähän jotain hienompia laminaatteja vessoihin ja sitten se on, että palveluista on siirtynyt suuri määrä kysyntää näihin tavaroihin ja se on muokannut sitten näitä niin kuin viimeisten vuosien aikana inflaatiodynamiikkaa. Ja sitten toinen asia, mikä on tämä niin kuin Ukrainan sota ja siihen liittyvä nämä sanktiot ja Venäjän irtikytkentä, että on tällaisia suuria globaaleja tarjontashokkeja, jotka on sitten nyt niin kuin viime vuosina eri tavoin vaikuttaneet inflaatioon ja sinänsä tämä Wahlroosin kirjoitus siitä, että inflaation todellista syytä ei ymmärretä, niin että oli sitten samaa mieltä Wahlroosin kanssa tai ei, niin kyllä tällä hetkellä on tilanne, että kaikki tieteilijät on vähän hämmentyneitä siitä, että mistä se on oikein peräisin ja kuinka pitkäaikaista se on ja tulisiko keskuspankkien nyt reagoida siihen aggressiivisesti vai himmailla ja myös keskuspankkirit itse myöntää, että nyt ollaan niin kuin aidosti tämmöisellä tangenttihetkellä, jossa inflaation näitä juurisyitä ei ymmärretä sen tiedon varassa, mitä oli ennen näitä shokkeja. Tavallaan oli lohdullista, mitä Nalle siinä sanoi, että hän ymmärtää täydellisesti, mitä inflaatio on ja mistä se tulee, mutta ehkä se selitysmalli ei nyt kuitenkaan ole niin kuin kaiken kattava ja tyhjennästä pajatsoa, että itse olen oikeastaan tottunut määrittelemään koron tuolla tavalla, kun Nalle tuossa määrittelee inflaation, eli korko nimenomaan on rahan tarjonnan ja rahan kysynnän se hinta ja siitä sitten kaikkien rahoitussopimuksien hinta eteenpäin, kun se viedään markkinoille. Se lähtee siitä keskuspankkirahasta, valtiorahasta ja sehän on aika yksinkertaista sitten, että sitä tarvitaan likviditeettisyistä, siitä tulee se kysyntä ja keskuspankki sitten määrittää sen tarjonnan, että kuinka paljon se rahaa laittaa liikkeelle ja siitä sitten tulee ensin se ohjauskorko eli sen valtionrahan korko ja sitten mennään korkorakennetta ylöspäin ja laitetaan riskiä päälle ja saadaan se muu korkorakenne ja sitten lopulta arvopapereidenkin hinnat rakennettua siihen. Mutta jos Nalle kutsuu tätä inflaatioksi, niin ehkä mulla on se kysymys, mikä jää, että miten hän sitten määrittelee koron. Joo, hyvä pointti. Siis mun mielestä jäi semmoinen kuva, että se Nallen EKPn niin kuin, tarjonta on semmoinen niin kuin monetaristinen niin kuin eurolevy, joka leijuu siellä niin kuin 19 euromaan päällä ja sitten se EKP niin kuin tasaa sitä pötkäleen kokoa ja sitten se niin kuin on se, millä ostetaan tavaroita ja palveluita ja se niin kuin kuristaa sen inflaation sitten jollekin tasolle. Et semmoinen niin kuin viba mulle se tuli, että siitä niin kuin se oli aika yksulotteinen malli, että sulla on rahan tarjonta on se ykköskriteeri, korkoa ei ehkä ole tai se on jotenkin hassu ja sitten niin kuin tarjonta on siellä jossain. Ja sitten niin kuin puuttuu myös tämä niin kuin liikepankkien endogeenisuus kokonaan, koska tuossa niin kuin toi haisee sille, että se keskuspankin työntö on vain yksi levy, mutta sitten liikepankithan luo viime kädeksi niin kuin pankkitalletusrahaa. No joo, juuri näinhän se menee ja se on sitten tietysti yksi osa sitä rahan kysyntää ja tarjontaa, mikä ei ihan suoraan ole keskuspankin käsissä, vaan puhutaan tosiaan endogeenisestä rahan luonnista, mutta kyllä sielläkin tietysti sitten se pohjakorko on aika määräävä, koska se sitten vaikuttaa kysyntään toista kautta, koska ihmiset alkaa miettimään sitä rahoituksen hintaa ja sitä kautta se keskuspankki sitten niin kuin koron kautta pystyy hallitsemaan niitä lainanottohaluja ja ehkä myös niin kuin lainanantohaluja. Mutta se on tosi tämmöinen kompleksinen ja moneen suuntaan vetävä kokonaisuus ja olisi tosi hienoa, että se olisi noin yksinkertaista, kun Nalle sen esittää, mutta ehkä se ei ole. Joo, otetaan tähän kevennössä, Jussi lupasit suolata, mutta sitten anyway, niin mä hyökkään ensin, niin mä pääsin tonne Helsingin Sanomiin Vision joulun ajan niin kuin tähtiennusteet vuodelle 2022, niin mun kuolematon ennuste, eli että don't you worry about a thing, että asuntolainaajilla on vielä hyvät ajat ja korot eivät nouse, tai en ihan näin, mä vähän hetsasin sitä. Mutta joulukuussa, siis ennen sotaa. Joo, hyvä, kiitos, sä ymmärrät mun pointin. Pikkusen pelastusta sieltä, mutta silti, että kyllähän se
sota oli nähtävissä. Kyllä kaikki sen näki. Ja mitäs tänään oli 2,3 oli toi 12 kuukauden Euribori, että kyllä siinä Miettiselle voi olla tulla kadulla kyselyitä, että me nyt jäi korkosuojaus ottamatta. Mutta mä oon itse asiassa sun kanssa siitä samaa mieltä, että eihän tämä tule kestämään, että katsotaan sitten ensi kesänä, että onko se edelleen siellä 2,3 se Euribor, 12 kuukauden Euribor, ja väitän, että se on sen alapuolella. En tiedä kuinka paljon, mutta onhan tässä nyt jo merkkejä ilmassa, että alkaa globaali talous ja Euroopan talous vähän reunoilta murtua, ja se, että se Venäjän hyökkäyssota nosti niitä hintoja, niin nyt se alkaa sitten myös alentaa sitä kokonaiskysyntää ja heikentää talousnäkemystä ja uskallusta investoida ja kuluttaa, ja sitä kautta sitten keskuspankit on taas uuden valinnan edessä. Saatiin sulta kevyt ennuste korkojen laskusta, mutta meneekö tämä logiikka siis sellainen kuitenkin, että siis mä näen, että keskuspankki reagoi siihen jotenkin Soros-tyyppisesti, refleksiivisesti tavallaan niin ketjuihin, jotka niinku liikuttaa taloutta, ja jos ollaan saatu taantuma aikaiseksi esimerkiksi koronnostoilla tätä kuvattaessa, EKP täräytti 0,75 lisää ohjauskorkoa, lisää toki ton Fedin perässä, niin jos se sitten tavallaan tämän inflaation lisäksi tappaa myös talouden, niin sitten keskuspankille ei oikein muuta vaihtoehtoa, kun sitten ruveta rullaan taas alamäkeen tätä korkoa, joka tuo kuplan kautta taloudellista toimijallisuutta lisää. Niin näinkö tämä menee, tämä niinku tavallaan korkojen mahdollinen laskusykli? No näinhän se on mennyt tässä globaalin finanssikriisin jälkeen, ja luulen, että näin se menee jatkossakin, että voidaan kysyä, että jos meillä on nyt hilattu Euroopassa korot tuonne ohjauskorkoa kohta sinne lähelle 2%, mikä se EKP:n tavoite taitaa tällä hetkellä olla, ja siihen sitten markkinakorot laittaa sen lisän päälle, ja tämmöistä korkotasoa ei ole täällä, nimellistä korkotasoa ei ole täällä nähty yli vuosikymmenen, viimeksi joskus 2000-luvun alussa, niin sen jälkeen on aika paljon kumuloitu sitten velkaa eri sektoreille, ja jokainen tietää, että mitä enemmän sitä velkaa on, niin sitä tärkeämpää se korko on sille taloudelle, että mihin se asettuu, ja nyt se tosiaan rikkoo vähän niin kuin ennätyksiä tässä uudessa velkatilanteessa, joten se pudotus, mitä sä tuossa kuvasit, niin se saattaa olla aika todennäköinen jo tällä hetkellä, kun tiedetään ne kaikki muut epävarmuudet. Ja silloin, kun mennään kohti ehkä syvääkin taantumaa, jopa lamaa, ja keskuspankille on annettu se päätehtävä säädellä tätä makrosuhdannetta tai yrittää vakauttaa talous, niin mitä muuta se voi sitten tehdä, kun perua ne korotukset. Mites sä oot, Antti, tutkinut myös tätä euroalueen sisäistä niin kun koherenttiutta, siis meillä on saksalaiset esimerkiksi aina vähän väliä paheksuu sitä, että EKPn operaatiot, jotka on niin pääomaa avaimella symmetrisesti kaikille alueille operoitu, niin mun mielestä siitä Wahlroosin teoriasta puuttuu mahdollisesti myös valuuttakurssi, eli nythän niin dollari on vahvistunut alle pariteettiin, no tänään taitaa olla jo yli, että niin. Täällä vähän tapahtuu niin, takaisin yli ykkösen, joo. Mutta siis näettekö te tässä tavallaan tämä valuuttakurssiliike, siis sehän myös niin kuin tuonti-inflaatiota poistaa Jenkeistä, kun on vahva dollari ja ehkä lisää sitä euroalueella, niin onko tässä niin kuin tavallaan jotain peliä näiden niin kuin ison kahden alueen, eli dollarin ja euron välillä? Ja sitten ehkä toi sisäinen koheesio yleisesti mietin vaan. Että no Jussi voi ottaa noihin valuuttoihin kantaa, mutta vielä siitä Wahlroosin mallista, niin hän ajattelee jotenkin hyvin yksinkertaisesti niitä. Että mä muistan jo, kun me tehtiin niin kuin finanssikriisin jälkeen semmoista kokoelmateosta kuin kurssi kohti konkurssia, niin siinä lueskelin Wahlroosin haastattelu. Hän oli jossain keskustelutilaisuudessa Mikael Jungnerin kanssa, ja siinä on tämmöinen kuolematon lause Wahlroosilta, että hän sanoo, että silloin oli nimenomaan keskuspankit aloittanut finanssikriisin jälkeen tämän epäkonventionaaliset toimet, ja homma oli saatu haltuun, ja Wahlroos sanoi vaan, että tämä taas osoittaa sen, että kapitalismi korjaa itse itsensä, varsinkin jos keskuspankki vähän auttaa. Mutta että siinä on ideana se, jotenkin tässä teoriassa, että inflaatio on aina rahapoliittinen ilmiö, ja se mandaatti on annettu keskuspankille. Siellä on kaikki
paras mahdollinen tieto ja he sitten sen varjolla osaavat sen oikeita ratkaisuja. Näin mä tulkitsen näitä Wahlroosin puheita, mutta sitten jos mennään nyt tähän, mistä Jussi jo puhui, niin mun mielestä tässä on aito riski siitä, että tavallaan keskuspankkihan tekee sitä, esimerkiksi Euroopan keskuspankki tekee sitä, mitä laissa lukee, mitä sen pitää tehdä. Ja Euroopan keskuspankki on siitä harvinainen keskuspankki, että sillä on ainoastaan tämä hintavakausmandaatti ja sitten vasta toissijaisia muita tavoitteita. Ja koko järjestelmä on tavallaan luotu sen idean ympärille, että jos sulla on yksi tehtävä, joka on hintavakauden ylläpitäminen ja se hintavakaus ymmärretään niin kuin maltillisena inflaationa, niin nykyisessä tilanteessa, jossa inflaatio sitten huitelee, euroalueen historiallisia ennätyksiä tehdään joka kuukausi, niin ei keskuspankki oikeastaan voi reagoida muuta kuin kiristämällä korkoa. Sitten on tietenkin keskusteltu siitä, että olisiko Euroopan keskuspankin pitänyt aloittaa tämä kiristyssykli jo ennen Ukrainan sotaa, että tuliko nyt yllätetyksi siitä. Mutta että jos lyödään vain nämä kaksi asiaa yhteen, että inflaatio ei johdu, tai yleisesti koko tämä niin kuin rahapolitiikan regiimi, mikä on luotu, niin siinä on vähän semmoinen idea, että keskuspankki on tämmöinen hyvien aikojen instituutio, jonka tehtävä on vaan hillitä talouden ylikuumenemista, ja talouden ylikuumeneminen näkyy inflaationa, ja keskuspankin tehtävä on viedä boolimalia aina oikeaan aikaan pois. Niin mä kyseenalaistan tämän ajattelun siinä mielessä, että talous ei ole todellakaan mitenkään ylikuumenemassa, ja se inflaatio ei johdu mistään palkkaspiraalista tai liiallisesta finanssipoliittisesta elvytyksestä, vaan se johtuu näistä niin kuin koronan aiheuttamista tarjontasokeista ja Ukrainan sodan ja siihen liittyvien sanktioiden aiheuttamista globaaleista tarjontasokeista energiamarkkinoilla. Niin tavallaan keskuspankki toimii, kuten se niin kuin laissa on määrätty toimivan, mutta että tämmöiset sääntöpohjaiset tai tällaisessa niin kuin uudenlaisessa geopoliittisessa kriisissä, täysin uudenlaisessa historiallisessa tilanteessa, niin mä kyseenalaistan, että ne niin kuin keskuspankkiireiden ideat johtaa parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen, koska mun mielestä esimerkiksi tämä eilinen päätös, että Euroopan keskuspankki nosti 75 pistettä korkoa, niin se on jonkinlaista tämmöistä paniikinomaista ylireagointia siihen, että kun Euroopan keskuspankki arvostelee, että te olette liian myöhässä, niin sitten näytetään, no kyllä me täältä saadaan tulemaan niin kuin tämmöinen historiallinen. Me kuulutaan 0,75 jengiin nyt, että me uskalletaan tehdä näin, mutta siinä Euroopan keskuspankki tavallaan varjelee omaa uskottavuuttaan ja unohtaa sen talouden tilanteen. Ja jo nyt on Euroopan keskuspankkiirit sanonut, että taantuma tulee, että me ei sille voida mitään, että meidän on vaan pakko nostaa näitä korkoja. Ja mun mielestä tämä niin kuin tuo esiin sen, että näissä ideoissa, instituutioissa on jotain vikaa, jos sä voit ainoastaan yhdellä instrumentilla, yhdellä ajattelutavalla mennä, ja sä voit tälle kärjestää, että keskuspankki varjelee omaa uskottavuutta sillä, että se ajaa euroalueen taantumaan, niin mun mielestä siinä on jotain tämmöistä, marksilaiset sanoisivat, vieraantunutta tässä toimintatavassa. Saan tuosta oikeastaan hyvin kiinni siihen Samin ensimmäiseen kysymykseen dollarin ja euron suhteesta ja siitä, mitä vaikeuksia vahva USA-talous tällä hetkellä tai oikeastaan paljon odotettua vahvempi, kun on ajateltu, että Fedin kiristäminen nopeasti painaa sen polville, mitä ei ole tapahtunut. Siellä työmarkkinat edelleen porskuttaa eteenpäin ja asuntomarkkinat on romahduspisteessä, mutta se ei näy vielä reaalitaloudessa kauheasti. Ja niin kauan, kun Yhdysvaltain keskuspankki ei tee sitä kuuluisaa pivottia, eli ala taas keventää, ei näe siinä omassa taloudessa deflatorisia ongelmia tai stagnaatiota tulossa tai taantumaa tai lamaa, niin se ei tietenkään sitten kevennä sitä talous- tai rahapolitiikkaa omassa maassaan. Ja silloin tapahtuu juuri tämä Samin kuvaama ilmiö, että aletaan viedäkin sitä inflaatiota sitten ulkomaille, koska kaikkien heikompien valuuttojen ja kaikki muut valuutat ovat heikompia kuin Yhdysvaltain dollari, joka on edelleen hegemonisessa asemassa tässä meidän maailmanjärjestyksessä, vaikka nyt on paljon tapahtunutkin, näin se on, niin
oikeastaan kaikki muut keskuspankit joutuvat seuraamaan sitä, mitä Fedi tekee. Ja kun Fedi katsoo vain sitä omaa taloutta ja nyt on kiristänyt hulluna, niin EKP:lle tulee lisää painetta tehdä se iso 7-5, ja sieltähän se sitten tuli, ja se oli eilen yhdenmukainen päätös. Kukaan ei vastustanut sitä johtokunnasta eikä sitten kansallisten keskuspankkien johdosta. Kaikki oli sitä mieltä, että tämä pitää nyt tehdä. Eli kaikki se kyyhkysmäisyys, mikä tähän asti oli vallinnut EKP, sanoi, että odotetaan, että kyllä tästä korjaantuu, niin se oli nyt heitetty pois ja nyt se tehtiin. Ja mä luulen, että tämän jälkeen ei enää tehdäkään mitään, vaan lähdetään sitten kuromaan tai painamaan sitä taas alaspäin sitä korkoa. Mutta nyt se tehtiin ja saatiin hieman sitä varaa. Ja vielä lupailtiin perään, että nämä jatkuu, mutta jokainen voi sitten itse seuraavina viikkoina punnita, että näinköhän jatkuu. Joo. Joku oli laskeskellut niitä lagardeellisia puheita, että se, niin kuin sen lupauksen perusteella se loppuisi helmikuussa se nosto, että niitä tulee helmikuuhun asti. Mutta se on data riippuvaista ja jos ne oikeasti alkaa tapahtua. Ehkä mä lisäisin tuohon vielä globaaliin miksiin, Putin päätti, että täällä haistellaan suden jäätynyttä häntää, eli lopetettiin tämä kaasuvienti kokonaan Eurooppaan, josta tulee sitten jonkinlainen niin kuin, tarjontasokki energiaa vielä lisää, joka niin kuin, aiheuttaa lisää jäätävää ongelmaa siellä energiapuolen inflaatiossa. Mutta sitten Kiina on usein ottanut mun mielestä tämän mustan pekon, että ne on tuonut niin kuin deflaatiota painamalla vaan niin kuin äärettömän tehokkaasti sitä tavarataloutta ja pitänyt niin kuin kulutuselektroniikkaa ja muiden käyttötavaroiden niin kuin hinnat alaspäin menevällä reaalitrendillä. Niin näinköhän tässä enää sekään tulee pelastukseksi, että tässä voi tulla niin kuin myös sieltä tarjontapuolelta niin kuin vähän jobin postia ja inflaatioa. Että ainakin mulla on semmoinen fiilis. Kiinahan on pelastanut nyt Euroopan myymällä tänne sitä kaasua, mitä Venäjä ei myy. Nythän varastot saatiin täyteen jo pari kuukautta ennen tavoiteaikaa, mutta se on tullut Kiinasta tällä hetkellä. Kiina on myynyt ylijäämiä. Itse asiassa suoraan tuohon vastaus viime yönähän julkaistiin tuottajahintaindeksi Kiinasta, joka oli tulossa alas kuin kivi, eli indeksin vuosimuutos oli jo alle 3% ja se syöksy on tuossa nyt viime kuukausien aikana ollut suoraan alaspäin ja sillähän on aika suora vaikutus siihen, mitä Yhdysvaltojen kuluttajahintaindeksille sitten tapahtuu, että ehkä se deflaatio sieltä tavaramarkkinalta tulee tälläkin kertaa osittain pelastamaan. Ja se pelastaa Fedin sillä tavalla, että se ei tarvitse enää olla niin äärimmäisen huolissaan inflaatiosta. Se alkaa puhua vähän siihen suuntaan, rahoitusmarkkinat ennakoi, pörssikurssit lähtee nousuun, pitkät korot lähtee laskuun ja siitä, mitä se tarkoittaa Euroopalle. Euron kurssi alkaa vahvistua, kun täällä on nyt nämä haukat saaneet niskalenkin kyyhkyistä ja tehtiin rohkea korotus ja ylipäätään alkaa näyttää siltä, että se inflaatioero Yhdysvaltojen ja Euroopan välillä voisikin myös kaventua sitä kautta, että se valuuttakurssi tulee suotuisammaksi, mutta tässä on just se suden häntä kysymys, että kun se energiasokki Eurooppaan on niin suuri, niin se lähtee vetämään sitten toiseen suuntaan ja siitä se inflaatio taas kasvaa ja siksi niin kuin Englannin pankki, Bank of England ja EKP on tällä hetkellä oikeastaan kaikkein pahimmassa tilanteessa. Hiljainen hetki muuten Elisabetin muistolle. Ehkä 3 sekuntia riitti. Mä en ole monarkisti. Joo. Oletteko kuullut, että Iso-Britannian seuraava kuningatar on mies? Ihmeellistä tällaista woke-hömppää nykyisin. Okei, toi oli ihan Antin oma vitsi. Mä itse asiassa toivon, että Charles nousi kuukuksi ja sehän nousi. No nyt mentiin vähän ohi. Siis Charles kolmas. Okei. Joo. No joo. Mutta Britannialla ehkä sitten vielä enemmän himpun verran enemmän inflaatiohuolia, kun ne joutuu Doverin kanaalin yli niin tappelee niitä kontteja ja sekin on sitten vielä haasteena. Niin, tässä tietysti on mielenkiintoinen viikonloppu. Se ei ollut pelkästään tuo EKPn rahapolitiikkapäätös, vaan itse asiassa tänään on se energiaministerien kokous ja jos sieltä saadaan sitten Euroopan sähkömarkkinaan jotain semmoista korjausta, mitä Liz Truss tavallaan lupasi eilen pääministerinä tuonne Britanniaan, ja sehän ottikin jo heti inflaatio-odotuksia alas sieltä, ja jos Euroopassa saadaan samanlainen tekninen korjaus sähkömarkkinoihin, niin sekin laskee täällä inflaatio-odotusta, joten tässä voi olla, että ensi viikolla tilanne näyttää hieman aurinkoisemmalta näiden niin kuin pahnanpohjimmaistenkin osalta. Joo, öljyhän on tippunut, joka on sitten taas jenkkien niin kuin
auto bensahintaa dropannut, joka on tietysti maailman tärkein asia siellä. Niin, mutta joo, itse asiassa mä luulen vähän, että nämä Suomenkin hallituksen tekemät perälauta-kriisipaketit, joita on sitten Suomessa, Ruotsissa, Saksassa tehty, nekin on vähän niin kuin poistanut sitä futuurihintapainetta, niin että ne on niin kuin ehkä ollut hyvä asia siihen hintapaineen niin kuin, hidastamiseen. Että kyllä noilla... Kyllä, ja siis... sillä markkinallahan on tietysti tärkeää, että saadaan lähtemään oikeaan suuntaan, koska se likviditeetti on niin alhainen siellä, niin siellä tulee sitten myös, jos se menee nopeasti ylös, niin se tulee myös nopeasti alas. Joo, se marginaalihinta on niin helkutin herkkä siellä. Kyllä. Että kapitalismi ei vielä... Markkinatalous ei aina toimi ihan täydellisesti. Tarvitaan sitä viimekätistä likviditeetin puskia. Niin, joku iso pamppu siellä kuitenkin totalitaristisesti pelastaa Kyllä. Hei, sä olit tuossa Sauli Vilénin kanssa hyvinkin suositussa Inderes-podin jaksossa keskuspankkikapitalismista, ja mäkin kävin siis tuolla Rami Kuriman ja Leevi Leivon puheenaiheessa, vedin joskus samalla aiheella keskuspankkikapitalismi, onnistui myymään sinne loppuun sulussa vaiko sosialismi kysymysmerkki, mutta se oli ihan freesi kela siis siinä mun mielestä, että tavallaan tässä kapitalismin jatkumossa, jossa kaikki yrittää tavallaan niin kuin mitata onnistumista kapitaalin kertymisellä ja voittojen kertymisellä, niin tavallaan on ihan loogista siis kutsua tätä keskuspankin toimintaa keskuspankkikapitalismiksi eikä sosialismiksi. Voiko se noita niin kuin keloja vähän toistella, mitä sä vedit siellä Saulille? Siitä nimenomaan tästä kapitalismin kehityksen luonteesta. No joo, tämä ehkä tulee just Antti ja mun tähän yhteisharrastukseen, poliittisen talouden Jussi on kyllä veturi tässä harrastuksessa. Käsitepuolella, että kyllä, mutta niin kuin nimenomaan keskuspankkikapitalismin sen koko käsitteen ideahan on tämmöinen historiallis-institutionaalinen muutos ja se, että miten, jos ajatellaan, että meillä on tämmöinen vuosisatainen talousjärjestelmä, kuten kapitalismi, joka perustuu juuri tuohon logiikkaan, jota kuvasit, ja voidaan sanoa, että se tänäkin päivänä pätee, ja valtaosa ihmisten taloudellisista ja ehkä laajemmistakin yhteiskunnallisista päätöksistä tapahtuu jotenkin tuommoisen akkumulaation periaatteen kautta, niin sit se tavallaan pysyy, mutta sitten se etumäärä muuttuu sen mukaan, miten meidän instituutiot ajassa muuttuu. Eli jos lähdetään jostain 1700-luvun kauppakapitalismista purkamaan sitä, sitten tullaan 1800-luvun tämmöiseen finanssikapitalismiin, ennen kaikkea on varmaan Yhdysvalloissa, jossa sitten rakennettiin rautateitä isoilla rahoitusvivuilla ja otettiin velkaa ja luotiin pankkijärjestelmää uusiksi, ja siitä sitten globaali high finance varmaan oli silloinkin jo olemassa, mutta siinä aina vähän ne painopisteet muuttui, ja no sitten se ajoi tavallaan se järjestelmä karille siinä 20-luvun lopulla, ja siitä sitten seurasi seuraava iso kalapaliikki ennen kaikkea tietysti Euroopassa, mutta sitten myös muualla, ja sen jälkeen alkoi taas hyvinvointivaltiokapitalismin aika, kun haluttiin, että ei enää tehdä noita samoja säätelemättömän markkinakapitalismin ongelmia, ei toisteta niitä, vaan nyt tarvitaan sitä vahvaa valtiota, ja sitten siihenkin tuli taas tämmöinen vastaisku jonkinlaisen tämmöisen uuden finanssikapitalismin, ja ehkä monet kutsuu sitä uusliberalisaatioksi sitä aikaa, mitä sieltä 60-luvun lopulta ennenkin 80-luvun lopulle tapahtui, ja just sitä niin kuin poliittista puolta siitä, ja sitten mentiin tämmöiseen jotenkin vahvasti yksityistä velkaa kerryttävään tai synnyttävään uuteen finanssikapitalismiin, joka sitten taas globaalissa finanssikriisissä karille. Ja sen jälkeen sitten ehkä, kun taas tarvittiin niitä valtioinstituutioita apuun, niin mikä sieltä nousi kaikkein suurimpana avustajana esiin, se oli keskuspankki. Ja tähän tämä niin kuin käsite sitten niin kuin nojaa, ja aika harva on tullut kiistämään, etteikö voisi ajatella sitä, että keskuspankit on tosi tärkeä instituutio ollut tämän viimeisen vuosikymmenen aikana ja on sitä edelleen. Ja no, tästä ja paljon muusta Saulin kanssa siinä podissa puhuttiin. Laitetaan tähän pieni pätkä tuosta muuten siis. Nalle oli, kun hänet nyt mainittiin aluksi, niin oli Euron tulevaisuus Suomen vaihtoehdot kirja Vesekan, niin toimittaja, mä olin yksi kirjoittaja siinä, niin julkaisutilaisuudessa niin hän tavallaan tätä euron ongelmaa, että lukitaan valuuttakurssi sillä, että toi työmarkkinahinta ei pääse muodostumaan, koska se on niin kuin jäykkä alaspäin, että työmarkkinahinta menee niin kuin
Nallen ja monen muunkin mielestä vaan niin kuin ylöspäin. Että se ei adjustoida muuta kuin työttömyyden kautta alaspäin. Niin se voi vielä ehkä jollain lailla niin kuin toimia, se voi jollain lailla synnyttää kilpailupainetta sinne talouteen, joka saadaan takaisin balanssiin. Mutta tämä viimeinen niin kuin venttiili, jolla tämä olisi voinut niin kuin toimia, se suljettiin juuri niillä toimenpiteillä, johon Erkki tuossa viittaa. Ja sen jälkeen oikeastaan tällä järjestelmällä ei ole enää toiveita, ellemme sitten jollain dramaattisella niin kuin ohjelmalla saada ennen kaikkea työmarkkinoita toimimaan ja sovimme, että se oli sitten viimeinen kerta, kun ketään beilattiin ulos täältä. Muistakaa, siis tässä me puhutaan kahdesta eri asiasta. Me puhumme toisaalta siitä, että valuvika on tuottanut akuutin niin kuin tulehduksen finanssijärjestelmään ja joidenkin maiden niin kuin valtiontalouteen. Se ei ole sinällään yksinomaisesti euron vika. Euron vika on vaan se, että se on sulkenut sen ilmiselvän yksinkertaisen ulospääsyn tien sieltä, joka on dramaattinen devalvaatio. Nämä asiat ovat toisistaan erillään. Kun mä puhun siitä, että euroa ei voi yhdistää toimimattomiin markkinoihin, koska se johtaa tilanteeseen, että hinnat on kiinni lyötyjä. Mä puhun eri asiasta kuin tästä ilmenemismuodosta, eräänlaisesta symptoomista kriisistä, joka on nämä valtioiden velkakriisit. Ja tässä mielessä Alex voi ehkä olla puoliksi oikeassa siinä, että akuutti niin kuin velkakriisi on jossain niin kuin puolivälissä, mutta se ei millään lailla kerro mitään tässä alla olevasta todellisesta sairaudesta. Se, että me olemme eliminoineet sen hinnan muuttumismekanismin, joka tekisi tulevaisuuden mahdolliseksi. Eli itse asiassa mä oon niin kuin samaa mieltä. Mä luulen, että me istun tänä aamuna viimeksi katsomassa näitä hintoja, joihin Elina viittaa. Ja mä luulen, että me ollaan rakentamassa uutta älyttömyyttä taas, koska nyt ollaan kertakaikkisesti taas poliittiselta taholta saatu markkinat uskomaan, että eihän nyt mikään maa defaulttaa euroalueella, eihän. Ja jos te uskotte tähän, Kreikan valtion bondeja on saatavilla enemmän kuin koskaan. Ne juuri järjesti menestyksellisen emission. Menkää panemaan rahanne liikkoon, jos te uskotte siihen. Minä en. Tuossa. Niin tätä siis mä esimerkiksi on sympannut, mulla oli Lauri Holappa sun kanssa tutkija tuossa Rahatalous haltuu-kirjassa, niin symppasin siitä tavallaan semmoista niin tase-identiteettiajattelua, ja sekin on niin kunnostautunut siinä, että taseiden pitää taseta, eli siis jonkun raha on toisen velka, ja se on niin identiteettinä ihan totta. Mutta se menee niin rikki tuossa, kun meillä on ylikansallinen valuutta, niin se mua niin ärsyttää tosi paljon, että tavallaan mun olisi paljon helpompi hyväksyä niin Ruotsin tai Sveitsin malli, tai jopa Amerikan malli, jossa kaikki on kuitenkin yhtä valtiota. Se on se suvereeni valtio ja keskuspankki ja se yksityinen ja julkinen talous muodostaa niin kuin koherentin, suvereenin yhtälön, niin onko tuosta niin kuin kelaa, että meneekö tämä rikki tämä keskuspankkikapitalismi tästä niin kuin ylikansallisten niin kuin rahojen myötä? No ei se varmasti siitä mene, sitä ehkä tulee jollain tavalla monimutkaisempi institutionaalinen kompleksi siitä, mutta toi on oikeastaan ihan kiinnostava näkemys, ja jotenkin tässä Suomen ja Venäjän välisen sotatalouden ja pakotekamppailun kohdalla on päässyt kelailemaan, ja sehän on aika kiinnostava juttu, että kun ajatellaan, että Suomikin on tuonut Venäjältä paljon enemmän hyödykkeitä kuin on vienyt sinne, mikä tarkoittaa sitä, että meidän kauppatase ja vaihtotasekin niin on olleet alijäämäisiä Venäjän suhteen, mikä tarkoittaa sitä, että Venäjän täytyy rahoittaa jotenkin tämä alijäämä. Ja miten Venäjä on rahoittanut sen tähän asti hyväksymällä euroja Suomesta, ottamalla vastaan niin kuin euroja ja tallettamalla sitten keskuspankkijärjestelmäänsä sinne reserveiksi. Ja jos meillä olisi oma markka edelleen, niin ne olisi siellä Venäjän keskuspankin markkavelkoja. Mutta kun meillä on se euro, niin ne on koko euroalueen velkoja, joten se tavallaan päästään meidät jollain tavalla pälkähästä tässä ja antaa sen niin kuin myös Saksan ongelmaksi ja Italian ongelmaksi ja näin, että tällä tavalla niin kuin mä tavallaan siis ymmärrän suoraan, mitä sä sanoit, että miksi se sekoittaa tätä peliä ja hajottaa näitä suhteita, koska se on paljon joustavampi velkasopimus, se valtioraha, se euro, kuin sitten jotkut muunlaiset arvopaperit, joilla näitä selvitettäisiin näitä syntyviä suhteita. Ja
ja ne olisi niin kuin suoraan liitettyjä siihen tiettyyn kansallisvaltioon, niin kuin tässäkin tapauksessa Suomen velka Venäjälle olisi markkamääräistä velkaa, mutta tässä tapauksessa niin siitä on Suomelle varmasti iso etu, että se meidän alijäämä onkin ollut koko Euroopan rahoittama. Joo, freesi pointti. Mä en tiedä, onko Ruotsin Riksbanken kusessa nyt jotenkin. Varmaan tietysti... No, jos aletaan oikein selvittelemään jossain vaiheessa tätä, niin sieltä ne löytyy ne kruunuvelat sitten. Mutta oikeasti siellä ei ole kruunuvelkaa, koska heillä ei ole ollut sitä alijäämää. Joo, mutta siis hyvä pointti, siis eikö me nyt yhtenä NATO-blokkina päätetty jäädyttää vielä ne Venäjän saatavat keskuspankeista? No joo, niin, että se on tavallaan, eihän meillä sitä itsenäisenä valtiona oltaisi uskallettu varmaan tehdä, että siinä mielessä toi on ylikansallisesta konstruktiosta on niin tämmöistä valtahyötyä, mutta ne niin kuin epätasapainot mua niin kuin häiritsee ja sitten tavallaan kun ne ei oikein korjaannu, että se Target 2 on niin kuin peruuttamattomasti plussalla ja miinuksella ja sitä ei niin kuin korjaa erkkikään niin kuin ikinä. Paitsi että Saksa yrittää nyt muuten historiallisesti parhaansa, että ekan kerran niin kuin 30 vuoteen niin vaihtotase meni miinukselle. Mutta ei tiedä, onko se mennyt euroalueen maihin näiden, vaan pelkästään Venäjänä. Niin. Mutta kuitenkin. Joo, mutta toi on niin ihan freesi kela. Onko siinä tuosta taseidentiteetistä, laitetaan se sun tweetissä jo, että tämmöisen että niin toisen saatavaan, toisen velka-identiteettikalvo, niin selitäisi tämä nyt vielä, miksi nämä niin matchaa? No taisin jakaa ihan niin kuin tämän päivän tai viime vuoden virtoja. Se oli flow-kuvio, mitä ehkä muistelet. Joo, että kyllä, en ole stock-kuviota jaellut, ne on vielä paljon monimutkaisempia sitten, mutta nämä flow-kuviot, ne on siinä mielessä kiinnostavia, koska kun Suomessakin puhutaan valtion velkaantumisesta tai julkisen sektorin velkaantumisesta, niin se on se alijäämä, mitä tuijotetaan, ja se on nimenomaan virta, eli vuoden aikana se summa kertoo siitä, kuinka paljon enemmän vuoden aikana valtio maksaa ulos tulovirtoja, kun saa sisään tulovirtoja. Kuviohan on hyvin yksinkertainen, että aina kun on joku, joka maksaa tulon, niin on joku, joka vastaanottaa sen. Näiden täytyy aina täsmätä, koska yleensä ne ihmisten rahamääräiset sopimukset tehdään niin kuin samansuuruisena. Että jos mä ostan 2 euron kahvin kaupasta, niin se on 2 euroa pois multa ja tasan 2 euroa sille pankille. Että se on myös ontologinen todellisuuden ilmiö, että ne täsmää ne virrat. Sitten kun sitä katsotaan sektoreiden yli, niin jos julkinen sektori on alijäämäinen, eli on maksanut enemmän virtoja ulos kuin saa sisään, niin sitten muiden sektoreiden täytyy saada se nettomääräisenä hyötynä. Ja sitten kun katsotaan kaikki läpi, niin Suomessa se tilanne tällä hetkellä näyttää, että yrityssektori kerryttää eniten ylijäämiä, eli saa enemmän sisävirtoja kuin maksaa ulospäin. Ja oikeastaan kaikki muut sektorit, kotitaloudet, valtio, kunnat ja sosiaaliturvarahastot yhteensä, eli julkinen sektori on alijäämäinen ja ulkomaan sektori on aika lailla tasapainossa, kun meidän vaihtotase on viime vuosina siihen tasapainoon ajautunut. Se tietysti menee taas huonompaan suuntaan, että siitä tulee lisää taakkaa myös siihen valtioalijäämään, koska sen pitää nyt vastaavasti näkyä siellä, tai sitten kotitalouksien alijäämän kasvuna. Ei siinä mitään, se on vaan kirjanpitoa ja sitten on erilaisia syy-seuraussuhteita, jotka sitä ajaa sitä kuviota. Joo, ja ehkä tuosta, siis mä hiljalleen yritän toipua merkantilismin kirouksesta, niin tavallaan ehkä se Saksa ei osoittaa, että sekään ei ole niin kuin mikään semmoinen niin kuin voittava strategia, että pahimmillaan sä oot köydyttänyt omaa kansaasi vuosikymmeniä ja et saa siitä mitään muuta hyötyä kuin positiivisen Target 2 saldon, jota ei kukaan maksa sulle takaisin. Niin, siis järkevähän olisi tosiaan lisätä investointeja ja nostaa palkkoja kotimaassa, just kun puhuttiin, että se euro-ostovoima se yltää tietysti koko euroalueelle sellaisenaan, ja sitten vielä kun se on ihan vahva reservivaluutta maailmassa, niin sillä voi ostaa maailmaltakin kaikkia juttuja, eli varmaan saksalaiset kotitaloudet olisivat tykännyt siitä, jos niillä olisi ollut vähän enemmän käytettävissä. Joo. Ja saanut vielä paremmat moottoritietkin. Antti, ehkä tuossa se ravaat aina Asturiassa tai muualla kertomassa, että mitäs nyt EKPn visiirit on tehnyt, niin onko tästä niin kuin QEn lopusta tai sen QEn niin kuin netto-ostojen niin kuin hidastamisesta tai peräti lopettamisesta niin jotain mielenkiintoisia niin kuin muuveja edessä? Onko se enää poliittinen taistelu? Ainakin itse olin nähnyt siis semmoisen asian, että se herätti intohimoja, että EKP:llä on mahdollisuus ostaa vaikka nyt Italian, Kreikan ja Suomen
bondeja ja myydä Saksan ja Hollannin bondeja niin kuin nettovirtana siitä QE-positiosta? No joo, tämä on erittäin monimutkainen kysymys, mutta siis QE-ohjelma, joka aloitettiin 2015, niin sen idea oli, että se on antideflatorinen instrumentti, eli sillä pyritään kiihdyttämään inflaatiota. Nyt tässä tilanteessa, missä inflaatio huitelee siellä sun täällä, niin sitä ei voida käyttää. Sitten toinen oli tämä PEP, pitkä tossu, joka luotiin koronapandemiassa, niin sen idea oli estää tätä fragmentaatiota, mutta myös taistella koronasuluista ja koronapandemiasta johtuvaa deflaatiota vastaan. Sekin ohjelma lopetettiin siis, oliko se nyt maaliskuussa käsittääkseni, koska ne ohjelmien julkisanodut tavoitteet ei ole enää olosuhteet on muuttunut. Mutta sitten tässä on semmoinen vieno pointti, että kuten Jussi tuossa sanoi, että korkean velkaantumisen seurauksena ollaan riippuvaisia suotuisista rahoitusoloista. Ja nyt kun inflaatio huitelee, missä huitelee, ja Euroopan keskuspankki on pakotettu korottamaan korkoja, niin se alkaa hyvin nopeasti sitten näkyä esimerkiksi Italian velanhoitokulujen nousuna. Niin nythän on Euroopan keskuspankki tehnyt kaksi mielenkiintoista tekoa. Eli se PEP-ohjelma, niin niitä netto-ostoja ei siis jatketa. Että se ohjelma ei ole sillä tavalla aktiivinen, mutta että kun sinne maksetaan takaisin, niin kun ne erääntyy, niin ne rahat, mitä EKP saa tai ne jäsenmaiden keskuspankit saa, niin ne uudelleen sijoitetaan. Niin Euroopan keskuspankki tässä PEP-ohjelmassa se erosi merkittävällä tavalla tästä QE-ohjelmasta, että siinä oli enempi joustoja. Eli se, tässä nyt voidaan mennä hyvinkin syvälle, mutta että QE-ohjelma 2015, joka aloitettiin, niin se on käynyt jo tämän Saksan perustuslakituomioistuimen ja EU-tuomioistuimen syynin läpi, jossa EU-tuomioistuin on sanonut... Karlsruhen punaiset kardinaalit. Niin, ne näyttää semmoiselta joltain pahiksilta jostain kauhuleffasta. Tötteröhatut päässä, mutta että nimenomaan EU-tuomioistuin sanoi, että tämä QE-ohjelma on niin kauan ok, kun se tehdään pääoma-avaimen mukaan. Ja tässä PEP-ohjelmassa taas keskeinen yksi elementti oli, että siitä voidaan poiketa siitä pääoma-avaimesta. EU-tuomioistuin sanoi, että ne ostot ei saa hyödyttää, ne pitää olla suunnattu koko euroalueelle, ne ei saa hyödyttää yksittäisiä jäsenmaita, jotta se ei niin kuin riko tätä rahapolitiikan ja finanssipolitiikan erottelua, ja sitten toisaalta, että se ei syyllisty mikä tämä nyt, monetary finance. Perussopimuksen rikkomista. Ettei rikota rahoituskieltoa. Mutta että koko tämän pandemian aikana tässä PEPissä oli tämä elementti, että siitä pääoma-avaimesta voidaan luopua ja sitä ei käytetty. Mutta nyt kun EKP alkoi normalisoimaan rahapolitiikkaansa, eli lakkasi nämä netto-ostot ja alkoi nostaa korkoja, niin Euroopan keskuspankki luopui tästä alkoi hyödyntää tätä PEP-ohjelman elementtiä, että siitä pääoma-avaimesta voidaan luopua. Että nyt me tiedetään, että kesä- ja heinäkuussa on nimenomaan yliostettu Italiaa, Kreikkaa, olisiko ollut Espanja, Portugalia ja Suomea. Ja sitten ostettu pääoma-avaimesta poiketen vähemmän Saksaa, Ranskaa ja Alankomaita. Ja tämä herättää mielenkiintoisen niin kuin legaalisen kysymyksen, että jos tämä PEP-ohjelma on luotu deflatoriseen ympäristöön ja nyt ollaan niin kuin voimakkaasti inflatorisessa ympäristössä, niin miten sitä voidaan käyttää? Joo, mutta muuten olisin tuohtunut, jos siellä Suomessa olisi ollut miinus, mutta koska se oli plussa, niin minusta on niin häpeämätön populistinen kansallismielinen ihminen, että mä iloitsin siitä, että meidän niinku, valtionvelkaa subventoidaan tällä pienellä eleellä. Niin, se sai pienen Samin riemuitsemaan tästä kuitenkin kevyesti. No niin, EKP on myös pienen Suomen puolella, mutta että laajemmin sillä tavalla, että jos EKP:llä on näitä sääntöjä, että sulla on rahoituskielto, ja Saksassa aina niin kuin suututaan näistä ohjelmista, niin miten voi olla tilanne, että EKP luo ohjelman pandemian varalle, jossa se poikkeaa näistä EU-tuomioistuimen asettamista perälaudoista, ja sitten sen käyttää sitä pandemian jälkeen. Mun mielestä on niin kuin oikeudellisesti ja poliittisesti kiinnostava kysymys, että mikä merkitys sinänsä näillä
näillä tiukoilla säännöillä, jotka rajoittaa EKPn toimintaa, on, jos EKP voi aina tarpeen vaatiessa luoda uuden ohjelman uudessa taloudellisessa tilanteessa, mutta myös muuttaa sen ohjelman rationaliteettia sitä mukaan, kun taloudellinen tilanne muuttuu. Eli tästä PEP-ohjelmasta on tehty, siis Saksan perustuslakituomioistuin on tehnyt siitä kantelun, Saksan perustuslakituomioistuimeen on tehty Markus Gerber, arkkivihollinen, EKPn arkkivihollinen, on taas kirjoittanut varmaan hienon kanteen vastaan, mutta Saksan perustuslakituomioistuin ei ole vielä lähettänyt tätä ultravires-syytöstä, mutta se Euroopan unionin tuomioistuimen seuraava ratkaisu liittyen tähän PEPPiin tulee olemaan niin kuin äärimmäistä oikeudellista jongloorausta, koska siis historia kertoo, että EU-tuomioistuin ei ikinä tule sanomaan tietenkään, että se olisi ollut perussopimusten vastainen, ja EKP:llä on tavallaan oikeus tulkita omaa mandaattiaan, mutta että kuinka uskottavasti nämä instituutiot enää pääsee tästä puimurista läpi, niin jää nähtäväksi. Joo, saa sen nähdä, koska nyt Saksahan voi olla taas heikko maa, niin ehkä jaksaako ne olla nyt niin puristeja enää tässä vanhaan niin, ehkä tyyliin. pitää hakea jotain poliittista kompromissia tässä energiakriisissä. Mutta hei, mulla on yksi tämmöinen provoteoria kanssa, että jos ajatellaan niin kuin EKP:tä omaan eksistenssiinsä ajattelevana niin kuin hedge-fundina, niin hän vaan maksivoimat ovat niin kuin voittonsa ostamalla korkean yieldin tuotteita, eli Italian ja Kreikan bondeja, koska jos ne ei niin kuin defaultaa ikinä, niin sillä maksimoidaan se kassavirta EKP:lle. Ei, anteeksi, siis tämän pitkän niin kuin höpöttelyn jälkeen haluan sanoa, että EKPn pitää estää uusi eurokriisi. Ja se, että tavallaan Euroopan keskuspankki tällä hetkellä pyrkii ajamaan euroalueen taantumaan ilman, että se aiheuttaa uuden euroalueen velkakriisiä. Ja siihen tämä PEPPi niin, ja TPI sitten ja TPI vielä tämmöinen uusi erillinen instrumentti, mutta ei mennä enää siihen, koska aika on loppumassa. Mutta että EKPn pitää samaan aikaan pitää spreadit hallussa, niin, kun se yrittää hillitä inflaatiota ajamalla euron taantumaan. Tämä on kyllä viehättävä peli, missä keskuspankit tällä hetkellä. Yksi tekninen ja aika iso asia, se, että Euroopan niin kuin rahamarkkinakin on kuitenkin rakennettu repopohjalle samalla lailla kuin Yhdysvallat, ja siellä niin kuin se perusvakuus on valtion velkakirjat, ja mitä sä haluat perusvakuudelta sen, että se hinta kehittyy vakaasti eikä heilahtele, ja nyt kun se koko velkakirjamarkkinan likviditeettitilanne on tosi huono, ja tapahtuu niin kuin tätä kuuteita tai että vedetään ne netto-ostot pois, niin kaikkihan on nähnyt, että ne hintaheilahtelut päivän silloin on todella suuria. Ja siellähän tulee sitten niin kuin rahamarkkinaankin aika isoja ongelmia, kun sieltä sitten alkaa likviditeetti valua pois, koska pitää täydentää vakuuksia, kun hinnat on päivän sisällä muuttunut huomattavasti. Eli tässä niin kuin tullaan myös tähän rahamarkkinarakenteeseen, mistä aika vähän on vielä Suomessakin puhuttu. Ja siinä sitten kun sitä miettii, niin voi päätyä siihen, että lopulta nämä määrällisen helpottamisen ohjelmat tai sen taseen puolella tapahtuvat ohjelmat on tärkeämpiä euroalueella kuin se korkopolitiikka sinällään. Sen täytyy niin kuin pystyä vakauttamaan se velkakirjamarkkina. Yeah. Hienoa. Otetaan tähän vielä loppuun. Kumpi oli vähemmän väärässä, Olli Rehn vai Nalle Wahlroos? Saako äänestys? Mistä kysymyksessä? Inflaation syistä tai tässä nyt debatissa sitten. Tyhjää vastaaminen. No kyllä mä ehkä enemmän tykkäsin Olli Rehnin vastauksista. Ne oli jollain tavalla tässä todellisuudessakin. Joo, mä äänestän kanssa Olli Rehnille. Sori Nalle, että sä nyt hävisit tässä. Kiitoksia. Mulla on ollut vieraana Antti Ronkainen, Jussi Ahokas ja onnea väikkäritöihin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.